Painettu ylös se rytmi. Tappee yli. Täyttä siellä vaan, älä pestä yhteen notkahtoo. Ja ylös vaan. Noin kevyt on. Painetta, rytmi. Täyttä ylös. Tullaan vaan, ei tommosia nyt väliin. No niin. Ja ylös sieltä. No joo. Painetta ylös sitten, happee hyvin. Ja ylös sieltä. Joo joo, aina mennä. No niin. Painetta. Rytmi pohjasta. Täyttä ylös vaan. Tulee. No niin. No niin, happee nyt. Painetta ja rytmi. Ja ylös sieltä. Tulee. Hyvä. Hyvä. Kiinni.